Moi vaan moi sulle siellä ruudun toisella puolella. Tänään on luvassa vähän erilainen ja aika pitkä video, mutta tässä videossa käydään läpi uusia päivityksiä, mitä on tullut, ja myös muita asioita. Ja tässä videossa näkyy myös mun unelmapäivitys, mikä on vihdoin tullut peliin monen vuoden odotuksen jälkeen. Joten ei muuta kuin käydään katsoa näitä uusia päivityksiä. Tosiaan, kuten ehkä moni saattaa tietää, niin kesäkuuta pidetään tällaisena Pride-kuukautena ja myös Star Stable juhlistaa Pride-kuukautta aivan upeilla sateenkaariväreillä ja sen lisäksi täällä on myös tässä Morlandin talleelta vähän matkaa tänne Pintanlinnoitukselle päin, niin tässä on aina tasatunneen lähtee tällainen ihan supersöpö Pride-kulkue ja tosiaan tää taitaa mennä ihan sinne Pintanlinnoitukseen asti. Täällä on tällaisia ilmapallokaaria tai tällaisia juttuja, ja näitä voi sitten seurata tätä joukkoa, joka sinne Pintanlinnoitukselle etenee. Ja mä en tiedä, jättäkää kommentteihin vaikka kommenttia, että mitä Pride teille merkkaa. Mulle Pride tarkoittaa sitä, että jokainen saa olla ihan oma itsensä ja rakastaa just niitä ihmisiä, ketä itse haluaa. Ja tosiaan tämän Pride-jutun lisäksi tässä ihan lähellä on vielä ihan hetken aikaa kaksi tällaista uutta hevosta. Ja mennäänpä niitä tässä nyt sitten seuraavaksi katsomaan. Tosiaan Pride jatkaa, tai Pride-kulkue jatkaa nyt omaa menoaan ja me suunnataan tänne katsoa näitä heppoja. Eli täällä löytyy kaksi tällaista taikaheppaa, jotka toi Kaapo Kultahammas on tänne tuonut, eli Umbra. Tää on tosiaan ollut aikaisemminkin pelissä, tai nämä molemmat on ollut aikaisemminkin pelissä, mutta nyt ne on tullut takaisin. Ja tässä on vähän tätä Umbran tarinaa, mutta tämmönen oikein söpö tumma väritys on Umbralla. Mä tykkään erityisesti tosta harjasta, toi on ihan tosi nätti. Ja tällä Umbralla on myös tosi söpö se NS-normaali hevosmuoto. Eli näillä voi valita, että onko se tossa taikahevos värissä vai sitten siinä niin kun ihan perushevosvärissä. Sitten on tosiaan tää toinen heppa, joka on Eila. Ja Eila on tämmönen vähän vaaleempi kuvioitus, tai kuvioitus, joo, osaan puhua. Vähän vaaleampi kuviointi ja muutenkin toi väri, sillä on vaan vähän tummat jalat, mutta muuten se on ihan tämmönen vähän niinku vaaleansininen. Ja mun mielestä tää sopii tosi hyvin niin kun mun tähän teemaan. Mulla siis Saaga on aika semmonen sinisen sävytteinen tällä hetkellä, joten mä haluan itselleni hommata just tän hepan. Nyt meillä on sitten seuraava ongelma, eli minkä mä annan tälle nimeksi. Mä tässä näppäilen vähän näitä ja katson, että tulisiko täältä joku kiva nimi. Tää on kyllä yleensä semmonen, missä mulla menee oikeesti niin kuin kauan aikaa. Mutta tällä kertaa mä luulen, että mä en jaksa näpytellä näitä hirveän kauan, näitä satunnaisia nimiä, vaan mä sit lopulta vaan päätän itse, että minkä nimen mä laitan. Mutta jos haluatte jotain haastevideoa tai mihin pääsette itse vaikuttaa, niin voidaan sit katsoa, että saatte joskus ehkä päättää katsojat sitten jollekin hepalle nimen. Mutta tällä kertaa mä haluan laittaa tälle nimeksi Ancient Mystery, eli muinainen mysteeri. Jos keksitte jonkun hyvän lempinimen tälle hepalle, niin laittakaa sekin kommentteihin. Eli nyt talliin muutti tommonen ensimmäinen taikaheppa. Tää on oikeesti, tää on mun ensimmäinen taikaheppa. Mulla ei ole ikinä ennen ollut taikaheppaa, niin kuin edes mun toisella käyttäjällä. Koska, en mä tiedä, mä en oo ikinä oikein innostunut niistä, mutta tää on niin söpö ja sopii niin hyvin väreihin, niin mä haluan hankkia tän. Sitten Eilan ja Umbran lisäksi on tämmöset söpöt, vähän niinku teemalemmikit. On tämmönen sininen kettu, mikä on aivan super ihana. Ja sen lisäksi on tämmönen vähän niinku tumman violetti kissa, joka on myös ihan super ihana. Silloin aivan ihana toi päässä oleva merkki. Mutta koska mä hankin Eilan, niin mä päätin, että mä mun viimeisillä starcoineilla
hankin myös tänne ketun. Eli kuutamoinen taikakettu on nyt tervetullut perheeseen. Laitetaan meillä tosiaan vielä jää noita jorviksillingejä, mutta starcoinit alkaa vedellä aika viimeisiään. Mutta mennäänpä katsomaan sitä Eilaa ja nakataan toi taikakettu tosiaan tonne reppuun ja vähän katsotaan, että miltä ne näyttää. Eli mun kotitalli on nyt vielä toistaiseksi ainakin täällä Moorlandissa. Mutta mä en tiedä, että nyt tämän uuden päivityksen myötä vaihtaisinko mä kotitallia. Te kuulette tästä uudesta päivityksestä ihan kohta. Ja ootte varmasti jo, jos pelaatte peliä, niin huomanneet, mikä tämä uusi päivitys on. Nakataas nämä tavarat tänne reppuun, niin saadaan ne laitettua sitten tolle Eilalle päälle. Ja jätetään friisu tänne talliin. Meinasin laittaa se väärään karsinaan, ei siinä. Ootteko te sellaisia, että laitatte aina hevosen tonne karsinaan vai jätättekö te ne tonne käytävälle? Koska mä teen sitä vaihtelevasti, että välillä mä vien ne tänne aina tälleen hienosti takaisin omaan koppiinsa, mutta sit toisinaan mä jätän ne vaan tuohon ovelle. No niin, tältä tosiaan näyttää nyt tää heppa ihan tälleen, kun tänne selkään kipuaa. Ja sen tämmönen spesiaalimuovi on sama kuin, onko se nyt lusitanolla, eli tollanen espanjalainen kävely. Alright, nakataan varusteet tälle niskaan. Mun mielestä toi huopakin sopii tälle tosi hyvin, koska toi väri on niin tommonen, ihana. Ja laitetaan kettu sinne laukkuun. Ei vitsi, mä oon niin söpö ja mä en kestä. Tosi kiva. Tykkään tosi paljon. No niin, mennään ulos tallista katsomaan seuraavaksi mun unelmapäivitystä. Mutta katsotaan vähän tässä samalla näitä Eilan liikkeitä ja askellajeja. Elikkä tässä oli ravi, sitten on tää hidas laukka ja hyppy on tommonen oikein tyylikäs. Nämä on oikeastaan samat kuin lusitan olla, mutta tietty tää väri nyt on sit eri. täällä on tosiaan tää mun unelmapäivitys. Mä oon niin onnellinen. Siis mä oon aina halunnut, että olisi tämmönen, niin kun, mistä voi valita, mitä siellä kentällä on. Eli nyt voi valita, että onko täällä kentällä puomeja, kavaletteja tai esteitä. Ja tää on toteutettu mun mielestä niin hyvin. Näin siis näy muille pelaajille, mutta niin kun samaan aikaan, mutta siis jokainen voi ne laittaa ja sitten näkee niin kun sitä samaa samaan aikaan, mikä on tosi kätevä esim. Jos miettii vaikka jotain, jos haluaa järjestää estekisoja tai muita vastaavia, missä hyödyntää näitä, tai estetunteja. Ja lisäyksenä tähän, että olisi tosi kiva, niin kun se mitä mä oon toivonut, että olisi vaikka koulurata, minkä saa silleen ne kouluaidat näkyviin, mutta se olisi parempi, jos se olisi vaikka Jorvikin talleilla tai jossain muualla, mutta siis nämä kavaletit on tosi söpöt mun mielestä myös. Ja niitä on kiva määrä, että voi vähän keksiä erilaisia tehtäviä, jos vaikka just jotain estetunteja haluaa pitää. Ja sitten myös nämä isot esteet, niin nämä on tosi kivat. Nämä niin on myös semmoiset, mitä voi hyvin jossain SSO-kilpailuissa, niin kuin estekilpailuissa hyödyntää. Että saa hyvin kaikkia erilaisia ratoja kehitettyä. Mä oon niin innoissani tästä. Siis jos tämä on teidänkin mielestä ihan superhyvä päivitys, niin kertokaa ihmeessä. Ja jos teillä on jotain muita unelmapäivityksiä, niin niistäkin voi kyllä kertoa. Sitten voidaan jutella siitä, että onko mäkin miettinyt samaa. Mutta joo, tosiaan tässä mä nyt sitten mietin, että mistäköhän sen saa sen värin muutettua, mutta täällähän tämä näköjään on. Eli tässä näkyy tämä, että minkälainen tämä väritys on ilman taikahevosväriä. Ja tuossa toi kettu näkyy nyt sit, kun sen voi laittaa tolleen juoksemaan rinnalla. Mutta mä oon kyllä niin ihastunut tähän hevoseen. Tää on niin nätti mun mielestä. Aivan upea. Mut joo, nyt tosiaan sitten voitais mennä katsomaan taas seuraavaa päivitystä. Tässä voi tosiaan kivasti kikkailla näiden värien kanssa. Ja ilmeisesti sen voi myös muuttaa tuolta yläkulmasta. Mä en ole ihan varma. Mä en kai testannut sitä missään vaiheessa. Mutta joka tapauksessa mennään katsomaan sitten seuraavaa päivitystä.
Ja mä en tiedä, kauanko tämä päivitys on, että onko se kuun loppuun vai lähteeköhän se jo nyt niin kuin ihan pian pois. Mutta se löytyy täältä, kun mennään tätä vähän niin kuin tätä Pride-kulkuekujaa eteenpäin. Tuolla näkyy tuollainen kuuma ilmapallo paikassa, missä ei tavallisesti ole kuuma ilmapalloa. Niin mennään sinne. Eli tänne näin. Täältä löytyy tämmönen joillekin ehkä tuttukin tyyppi. Joillekin voi olla ihan uusi tuttavuus, mutta tästä kun klikkaa, niin täältä löytyy Mikaela Kivimaa. Ja Niko Kivimaa itse asiassa taitaa olla Mikaelan setä tai eno. Mä en ole ihan varma kumpi, mutta joka tapauksessa. Ja sillä on myös tommonen Piko-niminen lemmikki tai maskottikaveri. Mutta täältä Mikaelan luota pääsee tällaiseen, mikäs tää nyt on? Ei mikään sateenkaarivaltakunta, mutta siis tämmönen pilvivaltakunta tai sellainen. Ja tästä kun painaa, niin saatan kuuma ilmapallo homman auki. Ja tätä sanotaan tosiaan joksikin seniittitukiasemaksi. Mä en tiedä mistä se nimi tulee, mutta joka tapauksessa täältä täällä näyttää. Jutellaan taas Mikaelalle. Ja tosiaan täällä voi seikkailla hevosella ihan muuten vaan, mutta sen lisäksi täällä on nyt sitten Pride-kuukauden kunniaksi myös myynnissä erilaisia varusteita sateenkaariväreissä ja niin kuin muissakin väreissä. Täältä voi lueskella näitä Mikaelan päiväkirjakertomuksia ja tässä on tosiaan tämä, että miltä tämä leiri näyttää. Siellä ukkostaakin taustalla vähän näköjään. Mut joo, jos haluaa, niin nää voi ihan omassa rauhassa pysäyttää videon ja lueskella, mitä täältä päiväkirjoista oikein löytyy. Mut näissä on vaan Mikaelan seikkailuista ja siitä, mitä täällä leirissä on tapahtunut. Mut joo, täällä on lapio, millä voi ilmeisesti pilviä lapioida. Ja ihana tommonen pieni sadepilvi tommosessa niin kun säilytysjutussa. Mutta tosiaan täällä on jotain Mikaelan hukassa olevia varusteita. Ja näitä kun kerää, niin saa tehtyä tommosen vähän niin kun, ei nyt salaisen tehtävän, mutta tommosen, mikä pitää tosiaan niin kun huomata. Siihen tarvii 7 varustetta. Lamppua, kompassia, karttaa ja sen semmoista. Hups. Tosiaan täällä nurkassa on sitten tää kauppa. Ja täältä tosissaan löytyy kaikkia ihania varusteita. Ja mä haluan ottaa nämä kaikki rusetit, koska mulla ei näitä vielä tällä käyttäjällä ole. Ja näitä löytyy tosiaan jokaisessa tällaisessa erilaisessa värissä, mitä nyt on Pride-juttuihin liittyen. Täältä mä nämä keräilen. Oletteko te ottanut nämä kaikki itsellenne talteen? Nämä on tosi edullisia, nämä saa yhdellä Jorvikin shillingillä, aina yhden kappaleen. Eli kyllä jos vaan riittää intoa nämä klikkailla, niin kannattaa klikkailla. Vähän nopeuttaa, kun ottaa tuolta sivusta ton pääkoriste tai häntäkoristejutun, niin ei tarvi aina rullata valikkoa alas. Täältä löytyy myös muita aivan ihania vaatteita ja varusteita, mutta mä luulen, että mulla loppuu ainakin tila mun laukusta, niin katsotaan. Jaha, nyt se sitten loppukin, eli tosiaan tyhjennetään vähän täältä jotain, mitähän mä saisin täältä otettua pois. Mä en halua mitään noita varusteita, ne on sen verran hintavia, ja noi kukatkin on semmoisia, mitä mä oon vaivalla kerännyt, niin heitetään nyt noin muutama heinäpaali ja vaikka noi me aloittelijan hevosen kenkä, niitä ei kuitenkaan tarvitse, niin saadaan mahutettua nämä rusetit, mutta nyt mulla ei kyllä mitään muuta mahu oikeasti niin kun laukkuun, mikä on harmi. Mutta joo, täältä tosiaan saa kaikkia kivoja varusteita, käy ihmeessä kurkkaamassa, jos et ole vielä käynyt. Tältä nämä näyttää. Tää on aivan supersöpö. Nämä kaikki oikeastaan on, nämä on kyllä niin kun tosi hienoja. Mä oon onnellinen, että Star Stable on ottanut tällaisen. Niin kun, tää kertoo mun mielestä siitä, että he hyväksyy pelaajansa ja niin kun kaikki
Se on tosi mukavaa. Joo. Sitten täällä on tällainen kultainen pilvi, mistä tulee hevosen kenkiä tänne pilvialueelle. Näitä kun kerää, niin saa, olikohan se nyt 250 vai montakohan tasopistettä hevoselle. Ja täältä löytyikin näköjään tämmöinen päiväkirja vielä, mutta klikataan se tästä ja jos haluat, niin voit taas jälleen kerran lukea sen, mutta mä en nyt ala näitä käymään sen kummemmin läpi, että voi sitten ihan itse ajan kanssa lueskella, jos haluaa. Mutta tosiaan, nämä hevosen kengät myös vähän auttaa tekemään sitä niiden tavaroiden etsintää, koska ne on aika lähellä näitä hevosen kenkiä. Mutta tosiaan, tässä videossa näette nyt myös, että mistä ne löytyy, jos vielä on joku esine hukassa. Mutta tosiaan, mä käyn nyt ensin tänne kiertämässä ylös, ja täältä löytyy yksi esine tuosta sivusta. Sinne pitää vähän hypätä ja ainakin raivoklikkailin, koska täältä valuu helposti alas, niin kuin mä nyt valuinkin. Ja ei sit muuta kuin kiivetään taas uudestaan. Mä oon tippunut tän niin monta kertaa alas, että mua ihan ärsyttää aina kiivetä tätä, mutta ei se mitään, ei se mitään. Aina ei voi kaikkea saada helpolla. Täältä vielä. Nyt on nämä kaikki täältä ja oho, no niin, mä menin sit suoraan tähän, mikä vaan singottaa alas tuolta. Mutta ei se mitään, päästiin nimittäin tähän kohtaan, mistä löytyy yksi toinenkin esine. Se on nimittäin täällä vähän sivussa piilossa. Täältä löytyy. Ja sieltä löytyy tommonen kaukoputki. Ja täältä nyt pitäisi päästä jotenkin ylös. Vähän jäin jumiin, mutta pääsin sentään. Mutta ei siinä. Lähdetään, jaha. Ei lähettykään, koska mä en jostain syystä nyt pääse, mä oon jumissa. Okei, tehdään toinen reitti, eli mennään takas vielä tonne ylös. Sieltä me päästään, jos ei sinne ihan ylös asti kiipeä, niin siitä pääsee silleen hyppäämään vähän semmosia ponnahdussyttyjä pitkin tonne toiselle puolelle. Tässä näkyy, eli tohon kun hyppää, niin se pongauttaa vähän silleen ylöspäin. Näin. Tästä näin ja vielä tohon hypätään ja jee. Ei mitään. Me jäätiin jotenkin jumiin tohon väliin, vaikka se näytti, että se hyppäs. Okei, eli pitää uudestaan kiivetä. Taas mä vissiin kierrän tätä väärältä puolelta. Ah, mä vihaan tänne kiipeämistä, mutta ei mitään. Mennään, mennään vielä kerran. Kyllä se niinku kolmas kerta nyt toden sanoo. Eli täältä ja jes. Sitten mennään tuohon pyörteeseen, mikä antaa meille muistaakseni hienot taikasiivet. Kyllä, tämmöiset söpöt pinkit sopii melko hyvin jopa tähän Eilon väritykseen. Täältä me tosiaan lennellään ylös asti. Ja täällä on lisää tämmöisiä pongahdushyttyjä, mutta jaha, mä oon taas jossain jumissa. No niin, nyt lähti eteenpäin. Niin, tosiaan kierrellään täältä nämä hevosen kengät. Mä en tiedä, tuleeko nämä joka päivä samaan kohtaan. Jätä kommenttia alas, jos tiedät, että onko ne aina samassa paikkaa vai vaihtaako ne paikkaa. Mutta tosiaan täältä pääsee sitten taas toiselle tämmöiselle sateenkaarisillalle. Ja jahas, täältä alta löytyy yksi uusi esine, joka on kompassi. Okei, nyt meillä on, onko meillä kolme esinettä, eli vielä puuttuu neljä esinettä. Täältä sillalta pääsee tämmöiselle piknikpaikalle, missä voi tosiaan evästää. Nämä on tosi söpö tämmöinen retkipaikka. Mut niin, tänne voi jäädä istuskelemaan ja juomaan juomia ja muuten vaan rennosti istuskelemaan. Mutta tosiaan. Jatketaan me matkaa, ei jäädä nyt piknikille. Tästä pääsee tonne oikein korkealle. Tuolla tosiaan tuolla oikein korkealla on tämmönen toinen leiri, missä on tämmönen joku, mikäs tää nyt on, lyhty? Joo, joku lamppu. Niin otetaan se. Ja täältä pääsee tästä sillalta, täällä löytyy myös hevosen kenkiä. Tässä ei kannata mennä hirveän kovaa, koska kuten huomaa, niin tää ohjattavuus vähän kärsii ja jää saamatta aika monta tuommoista hevosen kenkää tuossa matkalla. Mutta täältä
kerätään taas nämä hevosen kengät. Ja sen lisäksi täältä veden läheltä löytyy myös yksi esine näihin Mikaelan kadonneisiin varusteisiin. Kirjoja tuommoisessa hienossa pinossa. Okei, kerätään tästä nämä hevosen kengät. Ja jatketaan sitten matkaa tonne ylöspäin, missä meillä on lisää hevosen kenkiä. Täältä mennään. Tämä on aika tämmöinen sokkeloinen, mutta yllättävän looginen sitten, kun vaan huomaa, miten nämä eri tommoset niin kuin pongautusjutut ja tommoset ilmavirrat, että miten ne kuljettaa. Tuolla olisi yksi tommonen hevosen kenkä. Mä en tiedä, saataisiko me tästä hyppäämällä se, mutta koitetaan. Wii, saatiin. Yes, okei. Nyt me tiputtiin, mutta me päädytään takas tähän maalle tai pilvelle. Ja täältä löytyy sitten lapio, joka on myös Mikaelalta mennyt hukkaan. Okei, nyt meillä ei enää kyllä montaa puutu, mutta katsotaan, mistä ne löytyy. Ja kerätään samalla noin loput hevosen kengät. Se yksi jäi tosiaan sinne korkealle vesi semmoiselle, tai mihin sato vettä semmoiselle sateenkaarelle. Mutta poimitaan nämä ja tuolla näkyykin taas yksi varuste lisää kokoelmiin. Meillä puuttuu tosiaan yksi hevosen kenkä ja tästä yksi varuste. Toi on tommonen toinen vähän erilainen kaukoputki. Se toinen oli ehkä enemmän semmoinen, millä katellaan tähtiä ja semmoinen teleskooppi. Mut, joo. Okei. Nyt koitetaan päästä sinne hevosen kengän luo. Ja mä yritän tässä nyt muistella, että mikä se reitti on, koska sinne mä en osaa aina niin hienosti mennä. Mutta jos mä nyt oikein muistan, niin pitää oikeastaan mennä tää. Mikäs tää nyt on? Tänne vähän niin kuin vuorelle kiivetä ylös. Ja sit sieltä vähän niin kuin pompautella itsensä joka suunnan kautta. Mutta tosiaan mennään täältä. Ja sitten hypätään tähän, mistä saatiin nämä siivet. Ja sitten kun päästään joskus sinne tasanteelle, niin mennään sinne paikkaan, missä oli se piknik-homma. Sieltä aika hyvin osaa mennä. Okei, tonne me ei siis haluta, tästä ei haluta mennä. Mä oon monta kertaa mennyt epäonnistuneesti tosta, ja sit se menee taas sinne takas sinne alas, ja pitää taas kiertää tänne ylös. Eli ei tästä, ei ikinä tästä. Tää menee tosiaan, näette nyt tässä, tänne paikkaan. Eli me ei haluta tänne. Tästä onneksi pääsee kätevästi takaisin, niin ei tarvi ihan kiertää hirveästi, jos ei vaan lähde itse tonne vahingossa väärään suuntaan. Eli tässä jatketaan just nimenomaan tonne sateenkaarisillalle. Tossa näkyykin toi, minne me siis halutaan mennä. Eli tossa tulee tota vettä tohon sateenkaarelle. Tosiaan täältä nyt sitten pääsee tälleen oikeesti, kun on oikea reittiä. Eli mennään tästä tän sateenkaaren yli. Ja sitten täältä kierretään tänne. Ja tadaa, nyt me ollaan täällä ja nyt mä yritän osua siihen tähteen. Ei tähteen, vaan hevosen kenkään. Ja tosiaan mä yritän mennä vähän hitaammin, että tässä nyt kun tulee tää alamäki, niin mä en menis ohi. Ja yes, okei, 250 XP:tä saatiin. Ja hevonen nousi seuraavalle tasolle. Nyt palataan tänne sisäänkäynnille ja tosiaan, koska me saatiin ne kaikki tarvikkeet kerättyä, niin me voidaan mennä puhumaan tälle Mikaelalle. Ja me saadaan siitä vähän lisää tasopisteitä pelaajalle, mutta ilmeisesti myös vähän tolle hepalle. Jep, höpistään vähän tässä. Ja nyt, koska mulla ei ole tilaa mun inventorissa, niin täytyy käydä eka kotitallissa. Ois voinut käydä kyllä ennen kuin alkaa noita etsimään, mutta hups. Mistakes were made, joten ei auta kuin painaa tästä. Ja palata Morlandin tallelle. Eli otetaan vaan nouto heti, kun päästään tonne. Jeps.
Noniin. Elikkä käydään nakkaamassa näitä tonne kaappiin, säilöön. Mä oon yrittänyt pitää sitä jonkinnäköisessä järjestyksessä. Mun pitää varmaan vähän katsoa uudestaan, että miten mä nää järjestelisin. Mutta nakataan nyt tänne nää. Mä yritän laittaa nää silleen, että nää harjajutut mätsäis sitten aina siinä alapuolella olevan häntärusetin kanssa. Mutta tää on yllättävän vaikeeta, koska ne ei näytä ihan samalta tossa repussa, kuin mitä ne näyttää sitten tuolla kaapissa. Tai siis, että ne näkyy jotenkin paljon tummempana. Mä en tiedä miksi. Mutta tehdään vähän tuohon ylemmäskin lisätilaa, koska näin ei mahu tähän yhdelle riville. Joten täytyy vähän soveltaa. Elikäs vielä kaksi päärusettia ja sitten on häntärusetit. Mä yritän näiden kanssa alkaa nyt sitten näitä järjestelemään. Ja laitetaan täältä, no on kyllä tosi vaikea, mä yritän katsoa tosta, niin kun pitää tota hiirtä niiden päällä, niin ne menee tolle hevoselle, niin näkee vähän paremmin silleen ja pystyy tälleen vertailemaan, että ei tarvi erikseen klikata, että se vaihtaa sen, niin kun, että pystyy tolleen vähän niin kun esikatselemaan niitä varusteita. Nyt joo, näitä on kyllä aika monta rusettia, mutta myös meitä ihmisiä on aika moneen, joten se on ymmärrettävää. Tulikohan nyt oikein? Nyt taitaa olla. Ei vieläkään. Miten mä enää? Enkä tunnista noita. Hankalaa. Sitten mä vielä unohdan, että miltä tää aina näyttää. No niin, nyt löysi rusetti oikean paikan. Yes. Vielä muutama rusetti. Onneksi vaihtoehdot käy vähiin siinä vaiheessa, kun tänne on laittanut tarpeeksi monta näitä oikealle kohdalle. Vielä 4. Tosiaan tämän jälkeen, kun on saatu nämä laitettua, niin käydään vielä hakemassa se tehtävä juttu siltä Mikaelalta, sieltä sen Zeniitti-leiristä, vai mikä se nyt taas olikaan, sieltä pilvimaailmasta kuitenkin. Ja sen jälkeen mä näytän yhden ihan huippuupean uuden suuren päivityksen. Alright, nyt me ollaan täällä Mikaelan luona ja oho, jahas, mä vedin tästä niinku kunniakkaasti ohi. Mutta siis otetaan tää tehtävä juttu, mikä saatiin tehtyä. Eli kerättiin ne tarvikkeet, niin nyt saadaan sitten tehtyä. Ja siitä saatiin palkinnoksi tällaiset tutkimusmatkailijan varusteet. Ne voi laittaa tonne ton ketun tilalle, jos haluaa. Mut joo, nyt lähdetään kattoon sit tätä mun ihan lemppari-updatea. Tai siis tässä nyt tuli toi mun niin kun ihan ultimaattinen lemppari-update, mutta tää on kyllä ihan loistava update myös. Elikkä täältä kurvaillaan täältä tutkimusleiristä kohti Hopeametsän aukiota, ja siellä meitä odottaa täysin uudistettu kylä. Täällä tosiaan tänne on tullut lisää puita, mikä on aivan ihanaa. Mä niin tykkään tästä, kun tää näyttää tämmöseltä ihanan metsäiseltä tää lähialue. Ja tänne on tullut siis tällainen ihan sairaan söpö laidun alue. Tää lisää niin paljon kaikkia ropemahdollisuuksia, ja tänne on laitettu tämmösiä aivan ihania hevosia tänne laitsalle. Ja täällä sitten ihmiset ropettaakin tälläkin hetkellä menemään. Eli ei mennä niitä häiritsemään, vaan mennään tutkimaan eteenpäin. Mut tosiaan tää on tässä Sepontallin ihan vieressä, tai tässä takana vähän niinku. Ja täällä on myös lampaita täällä laitumella, ne on täällä nurkassa. Mutta tosiaan kokonaisuudessaan tää kylä on uudistunut, tänne on tullut ihan sairaan paljon uusia rakennuksia, jotka on ihanan yksityiskohtaisia. Siis kattokaa nyt tätäkin. Täällä on niin kuin kanan koppi ja siellä on kukkojakana ja sitten täällä on tämmöinen pieni kasvimaa ja puutarhat, tuolit ja kaikki. Ja siis näihin kaikkiin tuoliasioihin ja pöytiin ja sohviin ja kaikkiin pääsee siis istumaan. Tää on niin siistiä. Siis tää lisää niin paljon kaikkia kuvien ottomahdollisuuksia ja siis ihan kaikkea. Eli niin kuin todellakin tykkään.
Ja kaikki nämä talot, nämä on niin yksityiskohtaisia. Täällä on niin kuin jotain perunoita laatikossa ja kaikkea tällaista. Että niin kuin huomaa, että tähän on käytetty ihan tosissaan aikaa. Joo, tosiaan täällä on nämä kyltitkin laitettu. Täällä on tämmöinen ihana puutarhatonttu jollakin etupihalla. Ja siis tällekin penkille pääsee istumaan, mikä tuossa oli. Ja ihan kaikille näille jutuille. Tää on jotenkin niin ihana, mä en kestä. Mulla tulee tästä vähän mieleen sellainen pieni joku kylä ja ehkä jopa vähän niin kuin joku Peppi Pitkäpossu, en mä tiedä. Mä oon vähän tämmösiä taloja. Tai sit semmonen, en tiedä ootteko te ikinä koskaan kuullut semmosesta kuin Onneli ja Anneli, mutta mä pienempänä luin sellaista kirjaa ja mä jotenkin kuvittelen mielessäni, että niillä olisi ollut tällainen joku talo. Ja siis täällä on niin kuin läppäri ja kaikki. Tää niin kuin tämä mahdollistaa niin paljon kaikkea, oikeasti mä en kestä. Niin söpöä. Joo, tosiaan mä yritän tässä mahdollisimman nopeasti käydä tätä läpi, mutta täällä on niin paljon kaikkea siistiä, mä en kestä. Ja tosiaan täällä on kaikki vanhat tutut tyypitkin, niin kuin täältä kylästä löytyy. Täällä on tämä postimies ja sen piste on nykyään tässä. Tästä löytyy tommosia postilaatikkoja. Ja täältä löytyy tää, oliko tämä nimi nyt Felix, jeps. Ja täältä löytyy näitä kauppiaita, joilla on kaikkia näitä varusteita. Ja täällä on tämä uudistettu ratsastuskerhon tila. Mä nyt valitettavasti, koska mä en kuulu ratsastuskerhoon tällä käyttäjällä, niin mä en pääse näyttämään tätä teille. Mutta eiköhän se jossain vaiheessa päästä katsomaan. Täällä on sitten tämä paikka, missä voi nukkua, tämä NS-majatalo. Sitten täällä on kaiken maailman ihania yksityiskohtaisia asuntoja. Harri-niminen tyyppi, se taisi olla se leipoja tai joku tämmönen. Ja sitten täältä me nyt päästään tänne vähän pidemmälle. Ja täällä on kampaaja ja täällä on vaatteita lisää, mutta ei mennä nyt sinne kattoon. Tää ratsastuskerhon takapihalla on tämmönen söpö, vähän niin kuin parveke tai terassi tai mikä se nyt onkaan, sinne pääsee. Siis kattokaa näitäkin, nämä vaatteet tai tommoset liinat, niin ne leijuu tolleen, tai niin kuin tuuli ottaa niihin. Toi näyttää niin ihanalta ja realistiselta, mä tykkään kyllä erittäin paljon. Ja tosiaan nyt kun on vähän jo myöhempi, kun mä tätä kuvaan, niin täällä näkyy, kun nämä valot syttyy näihin taloihin. Ja se on tosi jees. Täälläkin on tämmönen hevosten hoitopaikka ja. Mutta ei taas siitä sen enempää, mennään katsoa eteenpäin. Täällä on tämmöinen pieni varasto ja täältä jos me välistä mennään, niin me päästään luultavasti siihen, missä on toi tsemppipaikka nykyään. Tai siis tsemppipaikka ei ole vaihtanut paikkaa, mutta sen ympärillä on vaikka mitä uutta. Tänne on tullut tämmöiset postilaatikot ja sitten täällä on keinu. Ja tämmöisen muutenkin niin kuin lasten leikkipaikkatyylinen paikka. Ja näihin keinuihin pääsee istuun. Tämäkin on jotenkin niin kuin superhellyttävää. En mä tiedä, tämä on jotenkin niin sympaattista. En mä tiedä. Ihanaa. Mä niin tykkään noista. Ja täällä on jotain kassia ja kirjaa ja kaikkea. Ja sitten täällä on tällainen pieni leikkimökki ja hiekkalaatikko. Jotenkin voin nähdä, kuinka hyviä piilopaikkoja täällä on, että täällä voisi esim. Kerholaisten kanssa tehdä kaikki piilosta ja sellaista. Ja joo, ei siitä sen enempää, mennään jälleen kerran eteenpäin. Tästä tulee pitkä video, koska mä haluan esitellä kaikki. Mä luulen, että te varmaan itsekin olette kerennyt niinku käymään jotain katsomassa, mutta nyt katsotaan tää tälleen oikein tarkasti. Ja täällä on tosiaan näitä taloja tässä tsemppipaikan ympärillä nykyään. Tässähän ei ennen siis ollut oikeastaan mitään sen kummempaa. Ja nääkin on tälleen oikeasti kivan näköiset niin kun asunnot. Täällä on vesipiste ja täällä on autokin täällä pihassa. Sitä voi hyödyntää sitten myös kaikkiin ropeihin. Ja täällä on myös koiran tuommoinen nukkumapaikka ja kisupöydällä. Tämä on ultimaattisen ihana. Mä en tiedä, mä tykkään tästä updateista. Siis kertokaa, mitä te tykkäätte tästä. Niin kun, tarviko Hopeametsän aukio teidän mielestä updatein?
Ja niin kuin itse haluan vielä sanoa ainakin sen, että kun toihan on uudistettu suht niin kuin kauan aikaa sitten jo toi linna, niin vihdoin toi linna jotenkin sopii tähän ympäristöön. Tää niin kuin on sen aikaa näyttänyt vähän irralliselta. Täältä löytyy räätälitarvo ja tosiaan tässä näkyy hyvin toi linna. Jotenkin se nyt sopii paljon paremmin tähän kylään. Käydään vielä katsoa, mä en vielä oksanut näyttää teille, missä on se iso bonnie, vai mikä se nimi nyt on, isobeerit. Ja tähän on tosiaan tää suihkulähde, tääkin on ihan superihana. Näyttää tosi realistiselta ja siinä on noita ankkoja, kun me on ne pelastettu sinne. Tässäkin voi tälle istua. Näyttää hyvältä ja kivalta. Tykkään kyllä. Sitten katsotaan vielä, jos käytäs kattoon se isoveerit, että missä se nyt sitten oli. Mun mielestä me mentiin siitä jo vähän niin kuin ohi. Siinä näkyy semmosia jotain ratapyöriä. Täälläkään me ei itse asiassa vielä taidettu käydä. Tää on kyllä kunnon niin kuin tämmönen, että täällä löytää aina jotain uutta. Täällä on tää joku muinaisen naisen puujuttu ja sitten täällä on tämmönen vähän niin kuin hylätty joku raunioalue, en mä tiedä. Mutta kivalta se näyttää joka tapauksessa. Täältä voidaan puikkelehtiä ja musta tuntuu, että täällähän tämä on tämä isoveeri tunnistaa kyllä keksijän talon aika helposti, kun täällä on kaiken maailman tommosia pyöriä ja täällä on myös tämä koni. Otetaan tuosta hepalle vähän expaa. No niin. Eli tällainen ja sitten täältä löytyy kaikkia kivoja juttuja myös täältä Peeritin pihasta. Löytyy vähän pajaa. Saa nähdä, että tämä voisi olla joku semmoinen viite jostain uudesta tulevasta tehtävästä, että pääsis itse askartelemaan tuolla jotain, mutta en tiedä. Se saadaan selville sitten tulevaisuudessa. Mutta hei, täällä on vielä tämä ratsastustarvikekauppa ja mikähän täällä vielä joku paikka meillä oli käymättä. Mitä luulette, että tuleeko Sepon farmille myös uudistus nyt, kun tämä koko kylä on uudistettu? Mutta tämä video alkaa olemaan tässä. Tämä oli aika pitkä, joten ei muuta kuin kiitti, kun katsoit videon. Jätä kommenttia ja tykkäys. Nähdään taas ensi videossa. Moi moi!